Niin, vappumellakat Helsingissä olivat Suomen oloissa poikkeukselliset. Pelastushenkilökunnan kimppuun hyökättiin muun muassa kivittämällä ja nujakoinnissa useita poliisia loukkaantui. Mitä oikein tapahtui ja miksi? Tervetuloa suoraan lähetykseen illan vieraat. Niin, Riikonen, poliisi on jatkanut mielenosoitusten tutkintaa tänään ja nyt tilallakin. Mikä on tilanne tällä hetkellä? Missä mennään? Tutkinta on tällä hetkellä vielä kesken. Osin on saatu asioita selvitetty, osin vielä tutkitaan lisää. Ja osa näistä asioista on tarkoitus viedä huomispäivän aikana tuomioistuimeen myös. Entä nämä vangitsemispäätökset? Nimenomaan näitä. Sehän on tuomioistuimen asia ja poliisi on saanut siltä osin tutkinnan niin pitkälle, että vangitsemisesityksiä voidaan tehdä. Kuinka monesta puhutaan nyt? Ei puhuta monestakaan. Eli kuinka monesta? Kahdesta tällä hetkellä. Ilmeisesti tämän rähinöinnin pääarkkitehdit pääsivät kuitenkin livistämään, näin on sanottu. Miksi näin? Niin he pääsivät livistämään sieltä paikan päältä, mutta se ei tarkoita sitä, että he eivät vastuuseen joutuisi. Tämä on tutkinta kesken ja meillä on materiaalia aineistoa, jonka perusteella vielä voidaan saada lisää vastuuseen siellä paikalla olleita. Eli pääarkkitehdit saadaan vastuuseen? Toivottavasti. Sandy, sinä olit mukana sammuttamassa tulipaloja makasiineilla. Minkä tyyppisistä ihmisistä tämä rähinäjoukko koostui, kun tulit paikalle? Mitä näit? Mä näin vaan joukon nuoria siellä nuotioiden keskellä sytyttänyt tämmöisen suurehkon nuotion. Siellähän kävi ensin meidän muutama yksikkö ennen kuin minä menin sinne paikalle. Että siellä 22.14 meni ensimmäinen yksikkö ja sai normaalisti hälytyksen sammuttamaan tämmöistä avotulta nuotiomakasiinelle. Eli mutta nuorista puhuttiin kuitenkin. Niin, minkä ikäistä porukkaa osaatko arvioida suurin piirtein? Minkä ikäistä? En osaa sanoa. Varmaan 20-30 välillä. No, Eetu ja Anna-Reetta, te olitte järjestämässä kansainvälistä globalisaation vastaista Euro Mayday-marssia vappuaattona. Ja saman asian puolesta, siis globalisaatiota vastaan, niin marssittiin monessa muussakin Euroopan kaupungissa. Kuinka moni teidän kannattajistanne, eli näistä Euro Mayday-marssijoista, päätyivät sitten sytyttelemään kokkoja sinne? Mitä luulet? No, ihan ensiksi pitää kyllä korjata, että ei ollut kyseessä globalisaation vastainen mielenosoitus. Sitä ei ole missään lähdistiedotteissa sanottu näin, vaan perustulon puolesta prekarisaatiota, eli elämän ja toimeentulon epävarmistumista vastaan. En osaa sanoa sitä, että ketä siellä on ollut, koska mielenosoituksessa oli reilusti yli 1000 ihmistä. Makasiineilla tuntui, että se porukka siinä vaihtui sinne. Varmasti makasiinit on tunnettu paikka. Siellä oli tosi hyvät bileet. Ihmiset on kutsunut sinne ihmisiä. Että mutta näistä tuhannesta niin voisi päätellä, että maalaisjärjellä, että aika moni päätyy sitten jatkamaan juhlintaa. Varmaan osa jatkoi. Ja siis, että kyllähän niin kuin siellä korostaisin, että makasiineilla oli tosi hyvät bileet sisällä ja siellä oli paljon ihmisiä, paljon näin siellä sisällä niin kuin samoja ihmisiä, mutta että Tämä kulkue päättyi Kiasmalle. Kuinka moni marssijoista oli sitten mukana loppujen lopuksi näissä hulinoissa, mitä poliisi luulee? Tämänhetkisen käsityksen mukaan osa oli, niin kuin sanoit, niin myöskin näistä mielenosoitukseen osallistuneista paikalla. No, rähinöisijöillä on poliisin mukaan ollut hyvinkin kirjavia motiiveja toiminnalle. On puhuttu hauskanpidosta, halusta suojella tai sitten vaihtoehtoisesti polttaa makasiinit ja myöskin halusta taistella viranomaisia vastaan. Tässä on mainittu monenmoista, Eetu ja Anna-Reetta. Mikä näistä luulette, että painaa eniten vaakakupissa? No, mun on hirveän vaikea sanoa, koska mä en tosiaankaan edes tiedä, keitä ne henkilöt on, jotta siellä on niin kuin osallistunut näihin rähinöihin. Aamuyöstä mä en ole itse edes paikalla, että mun on hirveän vaikea niin kuin arvioida siitä yhtään mitään, kun mä en tiedä, minkälaisia ne tahoja ne on. Mutta olit makasiineilla kuitenkin paikalla. Olin makasiineilla paikalla. Ainoa, mitä mä oon kuullut, on se, että kun mä oon ollut sisällä siellä, missä oli tosiaan bileet ja soitettiin musiikkia, niin sinne tulee ihmisiä suhteellisen pelästyneen alasena ja huutaa, että melakapoliisi tulee. Melakapoliisi oli siis ilmeisesti tullut paikalle kommunikoimatta mitään kenellekään, pyrkimättä ensin esimerkiksi käyttämään megafonia tai mitään sellaista, vaan oli vaan niin kuin ilmestynyt melakavarusteissa paikalle ja alkanut lähestyä. Mutta kun te olitte molemmat paikalla makasiineilla ja te olitte kuinka pitkään muuten, jos kellonajasta puhutaan? Olisiko ollut kahden aikoihin, kun on lähtenyt?
Niin mikä oli teidän oma motiivinen lähtö? Oliko se hauskanpito, halu suojella tai polttaa makasiineja vai mikä se? Mun motiivi ainakin oli hauskanpito, että et on vappu, on kiva pitää bileet ja se, että et makasiinien vika viikonloppu, niin kiva mennä sellaiseen nostalgiseen paikkaan tanssimaan. Entä? Aivan sama, että mun mielestä siellä oli tosi hauska meininki ja ihmiset tanssivat ja siellä oli niin kuin muutamia mun kavereita ja ei siinä mitään sen kummempaa, että siinä vaiheessa niin kuin lähdin pois, kun musiikin soittaminen oli loppunut. No käydään nyt läpi, mitä tuona yönä itse asiassa tapahtui. Eli olit vappuyönä hulinan ytimessä, näin voi sanoa. Kun tulit paikalle, mitä näit, mitä koit? Jos mä ensiksi sanon sen, että mä tulin siinä vaiheessa paikalle vasta, kun kaksi meidän yksikköä oli käynyt siellä aikaisemmin, kaksi kertaa. Jos niistä puhuttaisiin ensin, niin oli normaali hälytys tullut hätäkeskuksesta tälle yksikölle erottajalle, joka lähti paikan päälle ihan normaali sammutustoimintaan ja sammuttamaan tämmöistä nuotiota, johon vaaditaan maanomistajan lupa, jota tässä ei varmastikaan ole keskellä kaupunkia. Ja yksikkö tuli paikalle sinne, niin siellä tuli tämmöistä voimakasta tämmöistä väkivallatonta häirintää tätä yksikköä ja miehistöä, joka heitettiin hiekkaa heidän päälle, käytiin palopumppuihin kiinni, kaluston repimistä, taitettiin näitä letkuja kasa, ettei vesi menisi niistä läpi. Että tämän tyyppistä asiaa, mutta palomet sai se sammutettua sen nuotion. Ja siinä rytäkäs ne pyysi poliisia paikalle sinne. Siinä tuli kaksi poliisia yksikköä paikalle autoa. Ne katsoi toivottomaksen tilanteen ja perääntyi pois sinne. Mihin aikaan itse tulit paikalle? Mä kävin siellä tuossa toisen rähinnän jälkeen ja illalla, yöllä tuli sitten johtaa sitä meidän loppuun. No, millainen tunnelma siellä oli? No minun mielestä oli aika semmoinen hulvaton tunnelma ja semmoinen aika vaarallinen tunnelma tämmöisellä kokolla, mitä tässä nyt on nähty näissä tiedotusvälineissä, niin joka voi levitä näihin rakennuksiin. Sieltä tuli kipinä, myrkyllisiä savuja, kaasuja, jotka leviää. Nämä ihmiset oli itse täällä vaarassa, täällä nuotion ympärillä. No erittäin vaarallisia myrkkyjä, mitä sieltä tuli tästä nuotiosta. Siellä oli paljon muoveja, mitä oli heitetty sinne, erilaista muuta. Pelottiko ammattimiestä? No en pelota tuommoinen tehtävä, mutta kyllähän tilavissa ajattelee näitä nuoria kuitenkin, että ne tekee tämmöisiä hölmöyksiä, että ne lähtee polttamaan. Ensinnäkin ympäristölaki kieltää roskien polton Suomessa. Siinä on toinen syy, minkä takia se pitää tuommoinen sammuttaa. No tässä on herättänyt ehkä eniten keskustelua viime päivinä se, että on sanottu näin, että ensimmäistä kertaa Suomessa niin hyökättiin myös viranomaisia vastaan. Joo. Ja estettiin tekemästä sitä työtä. Kerro pelastusviranomaisia vastaan. Kerro joku esimerkki, millä tavoin hyökättiin. No sinne meni sitten, pojat lähti pois sieltä 10 minuuttia jälkeenpäin, 15 minuuttia jälkeenpäin. Tuli uudestaan. Siinä välissä minä olin soittanut päivystöllä komissaarille ja pyytänyt turvaa, apua näille pelastajille. Me ollaan kuitenkin humanitaarinen järjestö, joka auttaa ihmisiä. Ja mä en voi ikinä uskoa, että jotkut rupeaa kivittää meitä ja heittää lankun pätkillä. Mitä nämä pojat sai kokea siellä. Se hirveän motivoitavaa työtä on näille. Ne on ammattipelastajia kaikki, jotka tulee varmasti jossain vaiheessa pelastamaan myös näitä kiveheittäjiä. Ne tulevat varmaan olemaan joskus vielä ambulanssi edessä tai paloauto edessä pyytämässä apua. Niin mä en voi mitenkään hyväksyä. Nyt kannattaa nyt pikkusen miettiä tätä, että mitä ne oli tekemässä ja kenelle. Tämä on ihan ennenkuulumaton juttu, että käydään palomiesten kimppuun, jotka yrittää auttaa ihmisiä. Mä en ikinä ennen kuullut tämmöistä. Kuinka vakavasta tilanteesta oli kysymys? Kyllä, niin kuin Nyman totesi, niin tässä aika poikkeavasta tilanteesta oli kysymys. Ja täytyy nyt muistaa, että kun tässä hauskanpidosta puhutaan, niin Helsingin poliisi on turvaamassa hauskanpitojen turvallisuutta. Ja meillä oli vappuyönä ja vappuiltana kaupungissa pelkästään Mantan lakitukseen ja siihen osallistujia oli 30 000 ihmistä. Sitten teitä oli marssimassa siellä. Meidän laskujen mukaan ehkä 500. Kaisaniemessä oli 3-4 tuhatta ihmistä, niin kyllä tämä toiminta, mitä tässä nyt
Sandy Nyman kuvaa, niin mun mielestä se on hyvin huolestuttavaa ja valitettavaa, että nuoret käyttäytyy tällä tavalla. No täällä on kaksi rohkeaa nuorta nyt paikalla vastaamassa näihin kysymyksiin tänä iltana. Miksi pelastushenkilökunnan kippuun hyökättiin? Anna-Reta. No, mä oon kanssa itse yrittänyt selvittää, että mistä on ollut kyse ja kysellyt ihmisiltä, jotka on niin kuin nähneet. Ja mun käsitys on se, että ihmiset on ärsyyntynyt siitä, että rauhanomaisia juhlia, jos on nuotio, tullaan häiritsemään ja se nuotio sammutetaan. Ja ihmiset on ruvennut heittelemään jotain poliiseja kohtaan. Ei se ihan niin pieneltä nuotiolta näyttänyt noissa kuvissa. Siis noi on otettu varmaan silloin 4:ltä, kun se on mennyt hurjaksi. Mutta mun käsitys on se, että ihmiset on provosoitunut siitä, että sinne tulee poliisit. Ja niin kun, mun mielestä tässä on niin kun poliisin toiminta todella niin kun epäammattimaista, koska poliisilain mukaan esimerkiksi poliisin pitäisi ensisijaisesti toimia neuvoin ja ohjein. Missään vaiheessa ei ole käytetty megafonia esimerkiksi. Neuvoteltu, siellä oli paikalla esimerkiksi eräs pastori, erään paikalla olijan äiti, joka yritti jossain vaiheessa neuvotella poliisien kanssa, kysyä, mitä se voisi tehdä, ja poliisi oli niin kuin, suhtautui hänen hyvin nihkeästi. Hän on radioissa kertomassa myös omat niin kuin, kokemuksensa tästä tilanteesta. Että, niin. Mitä vastaat? Niin tähän voisi vastata, että poliisi oli turvaamassa siellä näiden ihmisten turvallisuutta, ja siinä vaiheessa, kun meidät sinne pyydettiin, niin se tulee pelastuslaitoksen taholta tämä pyyntö, ja ei me oltu sinne menossa mitään hauskanpitoa katkaisemaan tai lopettamaan, vaan tämä vaarallinen toiminta täytyy saada siellä loppumaan. Siitä oli kysymys, eikä mistään muusta. Poliisi on toiminut tässä mun mielestä erittäin asiallisella tavalla. Olisiko se megafoni, olisiko siitä ollut apua, mistä tässä puhuttiin? Selkeimmät ohjeet, miten pitää toimia näille nuorille. Joo. Hei, varmaan vastaa tähän. Mun näkemys on se, että pelastuslaitos oli siellä estetty tekemästä tätä tärkeää tehtävää, ja siinä yhteydessä poliisi oli auttamassa pelastuslaitosta, eikä lopettamassa mitään hauskanpitoa, vaan nimenomaan turvaamassa teidän olemista siellä makasiinella. Sinne heitettiin kaasupulloja, sinne tulee. Se oli erittäin vaarallinen tilanne teidän itsenä kannalta. Siellä oli nuoria ihmisiä jossain määrin juopuneena, kykenemättä huolehtimaan itsestään. Mun mielestä tässä on aivan väärä kohde nyt, mitä te syyllistätte. Vaan tässä on varmaan peilin katsomista. Eetu. Ymmärrän siis kyllä ihan hyvin, ja se on totta kai valitettavaa, että pelastuslaitoksen toiminta on häirinnyt. Mä en niin kuin pysty sanomaan sit mitään. Sä tiedät varmasti paljon enemmän pelastuslaitoksen taholta tästä, koska mä en sitä itse nähnyt. Mutta et, niin kuin, paikalla oli aina sisällä niin kuin se mun oma kokemus hyvin pitkään oli se, että ei tilanne ollut mitenkään millään tavalla vaarallinen ainakaan juhlioiden kannalta. Se koko oli ihan pieni ja hallittu siellä nimenomaan sisäpihalla siinä vaiheessa, kun poliisi tuli 2 ensimmäistä kertaa paikalle. Näiden 2 melakkapoliisin käynnin jälkeen, josta mä en tiedä, että kuinka paljon jotain niin kuin poliisiin kohdistuvaa vastarintaa on tapahtunut, niin se täytyy taas jonkun muun selvittää, koska mä en ole itse nähnyt mitään. Niin näiden 2 kerran jälkeen osa porukasta yritti estää sen kokon sammuttamista sytyttämistä 3. kertaa, koska se olisi vetänyt poliisia ihan turhaan paikalle, mitä kukaan ei halunnut, tai ainakaan suurin osa juhlijoista ei halunnut. Eli juhlijat olivat eri mieltä myöskin suuri joukko juhlijoita yritti estää sen kokon sytyttämisen 3. kerran, mutta siinä ei onnistuttu. Ja sen jälkeen ilmeisesti on sitten tapahtunut nämä kovemmat mielakat, joista... Ketkä sen sytyttivät sitten? Ei mitään havaintoa. Mitä näissä polttopulloissa oli? Te olette varmaan tutkinut sitä. Mitä ne sisälsi? Niistä on puhuttu myös paljon. Ja heitettiin sinne tuleen. Mä voin ainoastaan arvata, mitä niissä on varmaan erittäin herkäs syttyvää palavaa nestettä. Mä voin määritellä, mitä siellä, koska se paukahteli koko ajan, siellä poksahteli, kun silloin kun mä menin yöllä sinne isompien joukkojen kanssa sammuttaa sitä, silloin siellä paukkuu jatkuvasti, ja silloin sille heitettiin vielä tämä kaasupulo keskelle tätä liekkeä, vedettiin hanat auki, pääsi vuotamaan. Silloin nämä nuoret lähti pois, ne älyis silloin lähteä. Tämmöinen kaasupulo, kun siellä on tulessa kauan aikaa, se on muutaman millin kuori siinä ja se on täys kaasua. Ja kun se kuori sulaa siinä lämpötilassa, tuossa on 1000 asteen lämpötila tämmöisessä nuotiossa, mitä nämä heitti sinne ja tavaraa, niin se lähtee siitä 200 metriä, 300 metriä. Mä oon nähnyt, kun ne pullot lentää, niin jos joku vielä sanoo, että siinä ei ole mitään vaaraa,
niin mä en ymmärrä, miten joku voi semmoista sanoa, koska mä oon 34 vuotta tätä hommaa tehnyt ja mä oon nähnyt. Se, kun lähtee, se vie monta nuorta tai poliisi tai palomiestä mukana, viattomia ihmisiä, se on henki pois. Anna-Reetta. Sitähän tässä ei ole kiisetty, että siis mun mielestä toi on tosi hölmöä, jos ihmiset on heitellyt sinne jotain. Me ollaan sanottu, että suurimman osan illasta se on ollut hallinnassa. Silloin, kun mä oon itse ollut paikalla, tilanne on hallinnassa. Suomessa on juhannuksena joka puolella kokkoja, ja siinähän on niin kuin makasiinit, on se sisäpiha on hiekkakenttä, ja on hiekkaa runsaasti ympärillä. Myöhemmin on tapahtunut näin, ja se on tosi valitettavaa, ja se kuulostaa todella hölmöltä mun mielestä. Mutta se niin kuin myös pitäisi nyt mielessä myös sellaisen, että nyt on kyseessä vappuyö, ihmiset tekee tosi hölmöjä asioita muutenkin, että jos kaivarissa jotkut aivan muut ihmiset esimerkiksi on käynyt jonkun ambulanssin kimppuun, että niin kuin se, että tässä nyt vedetään semmoisia kummallisia niin kuin linkkejä joidenkin mielenosoittajien tai juhlijoiden ja sitten jonkun niin kuin porukan kanssa, jotka tekee hölmöyksiä, niin se on musta vähän niin kuin nyt epäanalyyttistä kyllä. Niin siis tässä kun puhut näistä juonoskokosta ja muista, niin mä sanoin tässä aikaisemmin, että vaatii maanomistajan luvan sytyttää näitä avotulia. Se tarkoittaa myös Helsingissä sitä samaa asiaa. Mm. Tämä on pääkaupunki, täällä on tiheä asutusta täällä ja täällä on kymmeniä tuhansia ihmisiä juhlimassa silloin samaan aikaan. Jos nämä olisi syttyneet, nämä liekit olisi, tai olisi sytyttänyt nämä katot palamaan näissä ja lämpösäteilyllä tai sitten näillä savukaasulla tai kipinöillä nämä palamaan. Meillä olisi ollut isot tulipalot siinä keskellä, joka olisi vielä lisänä myrkyttänyt tätä ilmaa. Täällä on paljon ihmisiä, ketkä on astmaatikkoja ja muita hengitysvaikeuksia, ne saa näitä samoja myrkkyjä sitten. Sen lisäksi, että jos mä saan vielä sanoa sen, että kun me sammutetaan, se sammutusvesi, se menee luontoon, se menee viemäriin tänne. Haluatteko te, että jatketaan tämmöistä hommaa? Mä luulen, että kyllä jokainen halusi pitää niinku luonnon niinku puhtaana. Se on varmasti. Niin kyllä tämä ydin tässä mun mielestä tässä asiassa on se, että oli lupa tai ei, ja oli nyt juhannus tai vappu tai mikä tahansa, niin poliisi on toiminut tässä sen vaara- ja uhka-arvion mukaan, minkä pelastusalan ammattilaiset meille on kertonut. Ja he on kertonut meille, että se on ollut erittäin vaarallinen se tilanne, ja sen takia siihen on poliisi sitten joutunut puuttumaan. Tästä poliisista puheen ollen, niin julkisuudessa on esiintynyt myöskin poliiseja, jotka ovat olleet sitä mieltä, että nelakat tulivat viranomaisille osittain yllätyksenä, ja että tilanne juuri siksi oli niin vaikea hallita. Tässä muutama sitaatti. Niin, Jukka Riikonen, mitä vastaat? Nämä ovat poliisien kommentteja. No tosi tässä, nimettöminä, mutta kuitenkin. Tässä yksi kommentti oli nimellä ja hän tuntee vastuunsa apulaispoliisipäällikkö Jari Liukku, joka vastasi tuosta yleisjohdosta. Tuolla. Hän oli vähän eri mieltä kuin nämä muut. Niin oli. Hän oli, mutta en tiedä, ketä nämä tuntemattomina kommentoineet henkilöt on olleet ja ketä he ylipäätään ovat, mutta se raportti, minkä me ollaan tuosta saatu poliisilaitokselle, niin osoittaa, että kyllä siinä on toimittu täysin asiallisella tavalla poliisin puolelta. Ja muistan se, että toivottavasti meidän maassa näittekään tapahtumien jälkeen ei tarvitse ruveta kasvattamaan tämmöistä mellakkapoliisijärjestelmää, vaan että me toimitaan tämmöisellä vähimmän haitan periaatteella jatkossakin ja pyritään hoitamaan asiat mahdollisimman matalalla profiililla. Tässä. Mutta se on selvää, että mikäli tämä toimintamalli yleistyy ja sitä tullaan jatkamaan, niin Helsingin poliisilaitoksella on mahdollisuus varautua ja se on varautunutkin jo siihen, että me voidaan sitten vastata siihen samalla tavalla, ettei tällaista pääse jatkossa syntymään. Mutta puhuivatko nämä poliisit tässä potaskaa, kun väittivät, että lähdettiin ikään kuin soitellen sotaan minimi? Kyllä, he puhuvat siltä osin potaskaa. Kyllä, tässä oli yleisjohto ja suunnitelmat tehty tälläkin vappuyöllä. Se, mikä niissä pitää paikkansa, että tämä oli yllätys myöskin poliisille ja erityisesti pelastuslaitokselle, että virkakuntaa vastaan ruvetaan toimimaan tällä lailla. Se on aika uniikki tilanne meidän maassa ja se on jatkossa sitten otettava huomioon. No Eetu, sä oot sanonut näin, että poliisille ei ollut selvää, mitä tehdä.
Voisitko vähän jatkaa tätä ajatusta? No, musta tämä nimenomaan liittyy siihen, että poliisi ei ole esimerkiksi kommunikoinut millään tavalla näiden ihmisten kanssa, jotka siellä on paikalla ollut, ei ole suostunut keskustelemaan esimerkiksi tämän pastorin kanssa, joka on ollut paikalla. Ja että itse poliisimiehet näiden kommenttien perusteella on niin kuin, heille on jäänyt sellainen kuva, että heille ei ole annettu selviä ohjeita, mitä heidän pitää tehdä, eikä heillä ole ollut asia niin kuin, tähän toimintaan sopivia varusteita. Et mun mielestä on, niin kuin, se on hirveän valitettavaa, että palolaitoksen henkilökuntaa kohtaan on heitelty kiviä tai muuta ja sen toiminta on häiritty. Se, mikä mua tässä kummastuttaa, on se, minkä takia poliisi niin kuin jälkikäteen alkaa väittämään, että kyseessä on ollut suunniteltu mellakka tai jotenkin kummallisesti liittämästä tähän mielenosoitukseen, jonka kanssa näillä mellakoilla varsinkaan ei ollut mitään tekemistä. Ja nimenomaan, niin kuin, että tapahtuuko se sen takia, että poliisi yrittää keksiä jälkikäteen perusteen tälle, minkä takia se on epäonnistunut toiminnassa ja lähtenyt vappuyöhön liian vähillä resursseilla. Koska musta, jos vappuyönä muutama humalainen ihminen sytyttää kokoon ja alkaa riehua, niin sitä on ihan turha nimittäin suunnitelluksi mellakoinniksi. Muutama humalainen. Niin kyllä tässä nyt on, täytyy olla vähän eri mieltä sinun kanssa siitä, että kyllä tässä on nyt ihan eri asiasta kysymys kuin muutaman humalaisen vapputoilailusta. Että meillä oli resurssit mitoitettu normaali vappuyön tapahtumien mukaisesti, mutta tässä tapauksessa ne kyllä olivat aivan jotain muuta kuin mitä Helsingissä on totuttu viimeisten 30-40 vuoden aikana vappuna näkemään. No Eetu, mulla on semmoinen tieto, että te tätä annatte, että myös että te järjestäjät olisitte siirtäneet tämän oman mielenosoituksenne aikataulua siinä toivossa, että ihmiset olisivat mahdollisimman jurrissa ja humalassa, kun mielenosoitus sitten lähtee käyntiin, että saadaan enemmän hulinaa. En puhu teistä, mutta puhun nyt järjestäjistä, mielenosoitusten järjestäjistä. Kuulostaako tämä tutulta? Mun käsitys on se, että se mielenosoitus aloitettiin aika myöhään ihan sen takia, että vappuna ihmiset juo paljon ja että ne olisi selvinnyt sen verran edellisen illan juhlinnasta, että kun mielenosoitus on vasta sunnuntaina. Tai että jos katsotaan nyt jotain niin kuin perinteisen vasemmiston mielenosoituksia, jotka on vappupäivänä kello 11, niin eihän sinne mene paljon kukaan. Yksi on se, syy on se, että ihmiset ei ole hereillä siihen aikaan. Että tämä nyt pidettiin sellaiseen aikaan, että ihmiset on hereillä, ne on ehtinyt käydä piknikillä ja syödä ja sitten ne tulee mielenosoitukseen. Ja toinen syy on se, että vappuna oli muita päällekkäisiä tapahtumia aikaisemmin päivällä. Esimerkiksi toinen tällainen kulutuskriittinen vappukarnevaali iltapäivällä, johon me ajateltiin, että monet ihmiset haluaa osallistua eikä haluttu alkaa kilpailemaan muiden päällekkäisten tapahtumien kanssa. Mutta eikö se ole totta, että tämä Euro Mayday marssin aikana sekä viime vuonna että nyt tänäkin vuonna, niin esiintyy myöskin väkivaltaisuuksia. Rikottiin ikkunoita, joilla on anastettu tavaraa kaupoista ja tämmöistä, että eihän se nyt niin viatonta kuitenkaan. No väkivaltaisuuksista nyt on ainakaan turha puhua, koska yhtäkään ihmisvahinkoa ei ole sen mielenosoituksen aikana tapahtunut. Mielenosoitus meni aika rauhallisesti. Olen kuullut, että muutamia ikkunoita on sen mielenosoituksen aikana hajotettu jossain päin keskustaan. Mä oon itse ollut sen joukon kärjessä niin kuin pitämässä huolta, että se joukko pysyy kasassa, joten mä en pysty kauhean tarkkaan sanomaan. Ensisijaisesti on kuullut, että ikkunoiden hajottamisesta suurin osa kohdistui Elinkeinoelämän keskusliittoa vastaan Etelärantakympissä. Mä ymmärrän hyvin kyllä, että monille ihmisille, jotka on niin kuin niitä, joihin me ollaan mielenosoituskutsussa ja muissa vedottu, on ihmisiä, jotka kokee Elinkeinoelämän keskusliiton toiminnan nimenomaan itseään ja EK on tekemät ehdotukset itseään vastaan kohdistuviksi ja heidän elämäänsä hankaloittamaan. Soitimme EK-hokin, joka ei nyt halua tähän keskusteluun osallistua tällä kertaa, mutta mulla on semmoinen käsitys, että aktivistipiirit on Suomessa aika pienet, vaikka tämä ilmiö on kansainvälinen. Te tunnette toisenne hyvin, eikö vaan? Aika lailla. Niin minkälaisia käyttäytymisohjeita te annatte järjestäjinä marssijoille, kun lähdetään liikkeelle, vai annatteko minkäänlaisia? Ei ole kyllä annettu mitään ohjeita. Enemmänkin on sanottu, että tulkaa ja tehkää mielenosoituksesta oman näköisenne. Et sinne on tullut esimerkiksi tällä kutsulla esimerkiksi samba-bändi, jotka olivat siellä niin kuin mielenosoituksen hännillä ja soittivat ilosta musiikkia. Siellä on ollut niin kuin työväenjousto, jumppaperformanssi. Ja sitten on joidenkin tapa osoittaa mieltä on ollut tämä. Tämä niin kuin moninaisuus. Onko se hyväksytty tapa? Puhut moninaisuudesta ja ehkä juhlista oman näköisenne, niin onko ikkunoiden rikkominen yksi tapa muiden joukossa ja ihan ok?
No siis mun mielestä nyt niin kuin alusta lähtien olisi suurde hullua mielenosoituksen järjestäjien taholta kuvitella, että se pystyy täysin hallitsemaan tai kontrolloimaan sitä, mitä kaikki sinne paikalle tulevat ihmiset tekee. Et mielenosoituksen järjestäjillä ei missään tapauksessa ole siihen resursseja eikä mitään kykyä. Mä nyt en koe ikkunoiden hajottamista välttämättä mitenkään kaikkein hyödyllisimmäksi mielenosoittamisen muodoksi, mutta voin ymmärtää, että paikalla on ollut paljon turhautuneita ihmisiä, jotka on esimerkiksi just EK:ta vastaan halunnut kohdistaa tällaista. Kysytään vielä teiltäkin, että pitäisikö järjestäjät, kun tällaisia mielenosoituksia järjestetään, niin antaa selkeämmät ohjeet omille joukoille, että miten toimii? Näyttää siltä, että siinä ei sitten ilmeisesti ole onnistuttu ja sehän tarkoittaa sitä, että kun niihin luvat on kuitenkin haettu niin kuin pitääkin, niin se sitten virkavalta joutuu antamaan niitä rajoituksia ja ohjeita, miten sitä asiaa hoidetaan ja sillä tavalla sitten pyritään välttämään, että tämmöinen ei pääse toistumaan, mitä nyt vappuina tapahtuu. Tändi, mitä mieltä sinä olet? No ensinnäkin isot tämmöiset tapahtumat, jos on paljon ihmisiä, täytyy ensinnäkin tehdä pelastussuunnitelma. Se vaaditaan lain mukaan tällä hetkellä. Ei semmoisia ole tuolla. Mä en tiedä, onko tässä makasiineet edes lupa olla siellä, koska se on jonkun omistama kiinteistö. Nyt ei puhuta makasiineista, vaan mutta yleensä, aikaisemmasta mielenosoituskukoista. Mutta yleensä nämä mielenosoitukset kuitenkin, niin jos kokoonnutaan paljon jonnekin paikkaan, niin kyllä siinä pitää olla jonkunlainen tämmöinen lupa. No Suomi on kohta EU:n puheenjohtajamaa ja nämä mielenilmaisut ovat kansainvälinen ilmiö. Ehkä myöskin väkivalta liittyy siihen yhä enemmän. Miten Suomi aikoo nyt järjestää tämän turvallisuuspuolen, kun tämä puheenjohtajuus alkaa, ettei tämmöinen pääse eskaloitumaan? Joo, nyt meillä on tätä suunnittelua jo tehty muutama vuosi Helsingin poliisilaitoksessa, koska suurin osa näistä tapahtumista on meillä Helsingissä. Ja niiden osalta niin nämä kaikki tämmöiset tilanteet on otettu huomioon ja niihin on varauduttu. Se, että niihin ei ole tässä tapauksessa varauduttu, johtuu siitä, että tällaiseen vappuilonpitoon ja hauskanpitoon ei koskaan aikaisemmin ole tällainen kuulunut, mutta se me tiedetään, että nämä EU-puheenjohtajuuteen liittyvät huippukokoukset, tärkeät tapaamiset on sellaisia, jotka voi myöskin saada liikkeelle henkilöitä, jotka tekee sen sitten lakia rikkomalla tämän oman osuutensa. Kiitoksia. Tässä vaiheessa sanomme teille Jukka Riikunen ja Sandy Nyman kiitoksia tästä keskustelusta. Kohta seuraamme liittyvät Olli Rikala ja Lotta Berglund, jotka aikovat kysyä näiltä prekaareilta, niin kuin te itseänne kutsutte, mitä he oikein haluavat. Annetaan ensin puheenvuoro professori Heikki Patomäelle. Minkälaisia tavoitteita tällä prekaariattiliikkeellä on? Aika monet tämän liikkeen jäsenistä on aika nuoria aikuisia, hyvin usein hyvin korkeallakin koulutettuja, joiden tulevaisuuden näkymät on niin kuin määrittynyt aika paljon tämän pätkätyöläisyyden kautta. Että monia pieniä pestejä ja tulevaisuuden näkymät on huono. Monet niiden web-sivulla puhutaan paskaduuneista, joka tarkoittaa sitä, että he kokee, että heidän taidollaan ja tiedollaan ja olemisellaan ei ole mitään erityistä arvoa. Minusta nämä tavoitteet ei ole mitenkään kauhean radikaaleja, mutta heidän retoriikkansa aika militanttia siinä mielessä, että siinä selkeästi jaotellaan maailman kapitalisteihin, jotka on yhä enemmän anastanut yhteistä kakusta itselleen ja pomputtaa muita erilaisten poikkeuksellisten työ- ja muiden järjestelyjen kautta, ja sitten heihin, jotka joutuu olemaan kaiken tämän uhrina, ja siinä on selkeä tämmöinen vastakkainasettelu. Kertooko vapun mellakka siitä, että suomalaiset aktivistit ovat radikalisoitumassa? Se voi kertoa siitä, että yleensä maailman kansalaisyhteiskunnassa ainakin joillakin osin on tunne, että kaikista erilaisista kamppailuista ja kampanjoista huolimatta niin mitään olennaista ei ole saatu aikaan. No niin, ja sitten tervetuloa oikein paljon Lotta Backlund ja Olli Rikala. Kiitos. Te seurasitte keskustelua lavasteesta, tuossa olitte pimeässä nurkassa. Millainen kuva teillä nyt on mielenosoittajien tavoitteista? Lotta. No mä oon vähän nyt tutustunut kyllä mielenosoittajien nimenomaan tähän Euro Mayday -marssisakin ja prekariaatin tavoitteisiin jo itse asiassa ennenkin jo viime mielenosoituksen jälkeen. Ja silloin totta kai niin kuin tavallaan lähtökohtaisesti olin sitä mieltä, että siellä oli muutamia ihan ituja, mutta hyvin niin kuin väärällä tavalla mun mielestä nuori porukka lähti sitä tekemään. Olli. Niin, kyllä tämä ehkä osoittaa sen, mitä mä oon nähnyt aikaisemmin siitä, että tämä meidän sukupolven nuoriso jakautuu kahteen, jotka ensimmäinen osio on niitä, jotka oikeasti haluaa rakentaa tätä meidän tulevaisuutta ja turvata niiden ihmisten vanhuutta ja niin kuin hyvinvointivaltiota, jotka tämän hyvinvointivaltion on rakentanut, ja sitten on ne ihmiset, jotka haluaa takavarikoida niiltä, jotka sitä tekee.
No kumpaan nämä ihmiset kuuluvat sitten tässä sinun mielestäsi? No kyllä mä näen niin ainakin se, mitä mä oon teidän nettisivuilta ja tutustunut teidän tähän aatteeseen, niin näen, että... Tai mä ainakin itse uskon, että me ollaan niitä, jotka halutaan rakentaa sitä tulevaisuutta ja heillä on sitten oma näkemyksensä siihen, että heillä on oikeuksia aika moneenkin asiaan, mutta... Kahtia jakautunut nuoriso, ja Patomäkikin sanoi tuossa äsken, että prekariaatin, eli mihin tekin kuulutte, niin yhteinen nimittäjä on tämä pätkätyöläisyys. Ja tämä sana prekariaattihan tulee latinasta ja tarkoittaa muun muassa ihmisryhmää, joka elää muiden armoilla. Suomessa on puhuttu tilapäistöstä joskus, joka ehkä kertoo enemmänkin. Mutta kertokaapa, että mikä tai kuka on prekariaatin päävihollinen tai ketä vastaan, tai kehen yrittää vaikuttaa? Kehen yritetään vaikuttaa? Missä on vika? No siis tietysti tämä on hirveän laaja kysymys, että missä on vika. Yhteiskunta on muuttunut hirveän radikaalisti viimeisten parinkymmenen vuoden aikana. Ja ehkä suurin vika on siinä, että tuntuu, että niin kuin yritystoiminnan riskit siirretään yhä pienimmille yksiköille, eli yksittäisille ihmisille. Ja tämän takia tosi monet ihmiset kokee ihan hirveän suurta epävarmuutta hyvin erilaisissa tilanteissa. Näitä on, osaat sä sanoa paremmin. Tämä sana, joka tarkoittaa, että elätään muiden armoilla, niin kenen armoilla sinä esimerkiksi Eetu elät? Miten sä sen koet? No tietyssä mielessä kuuloisenkin työhönantajan tai työhönottajan armoilla, mun erilaisista sosiaaliturvamuodoista päättävien viranomaisten armoilla. Mä en itse ole tarvinnut toimeentulotukea, mutta monet tutut, jotka on tarvinnut toimeentulotukea, elää hyvin konkreettisesti toimeentulotuesta päättävien sosiaaliviranomaisten. Miksi et ole tarvinnut? Onko ollut sponsoreita vai miten se jossain määrin on ollut sponsoreina myös vanhemmat, mutta sitten mulla on ollut niinku itsellä hirveän hyvä tuuri siinä, että mulla on ollut niinku työpaikka, jossa on saanut olla useampana vuonna niin kuin sillä samalla ikään kuin sopimuksella, että mun ei tarvinnut erikseen nähdä suurta vaivaa hakeakseni töitä, niin kuin monet ikäiseni kaikki muu suurin osa on kuitenkin joutunut. Mutta te viittaatte mielellänne Suomen kaikkiin pätkätyöläisiin ja käytätte niitä lukujakin, niin heitähän on paljon toki. Mutta mistä te tiedätte, että seisooko pätkätyössä oleva sairaanhoitaja vaikkapa nyt teidän joukoissa? Että hän pystyy samaistumaan, hyväksymään, siunaamaan keinot ja niin päin pois. No tietenkään ei voi tietää, mitä kaikki ajattelee. Tänne varmasti mahtuu hyvin erilaisia ihmisiä, mutta esimerkiksi itse tässä parin mun henkilön kanssa tehdään prekariaatista kirjaa ja ollaan tehty sitä varten haastatteluja, haastateltu hyvin erilaisissa asemassa olevia ihmisiä. Niin hyvin paljon tulee sellaista palautetta, että jotenkin ihmiset samaistuu näihin teemoihin, mutta niitä ei ehkä uskalleta sanoa ääneen. Ja hyvin niin kuin yllättäviltäkin tahoilta. Tai sitten saattaa olla, että hyvin niin kuin, samantyyppisiä ihmisiä ollaan kontaktoitu. Minäkin ihan prekariaattina ja pätkätyöläisenä olen erittäin tyytyväinen omaan tilanteeseeni. Ja mä tiedän, että meidän sukupolvessa on tosi paljon muita ihmisiä, joita ahdistaa se, että niillä olisi joku virka, niin kuin eläkevirka, jossa ne olisi koko loppuelämänsä samaa hommaa päivästä toiseen. Tosi moni ihminen valitsee freelancer-hommat tai pätkätyöläiset. Ja mun mielestä että siinä ihan jyvällä, että joo, että jonkunnäköinen niin kuin järjestelmä pitää siihenkin saada, että niin kuin jonkunnäköistä sosiaaliturvaa pystytään rakentamaan. Mut mun mielestä vähän, te puhutte hirveästi yksilön vapaudesta tehdä omia juttuja, ja mä uskon erittäin vahvasti yksilövapauteen, mutta te jotenkin puhutte siitä ihan kuin siinä ei olisi minkäännäköistä vastuuta itsellänsä, että jonkun muun pitää kustantaa se jonkun mahdollisen ihmisen laiskuus tai se, että mun pitää nyt päästä toteuttaa itseäni monta vuotta, niin kyllä ihmiset pystyy toteuttamaan itseään palkkatyön ohella. Niin nyt Lotta puhuu tästä perustulosta, joka on prekariaatin yksi kuningasajatus. Ennen kuin mennään siihen, niin kerro kenelle tämä peruspalkka, tämä perustulo kuuluisi teidän mukaan? Siis perustulokonseptina tarkoittaa tiettyä tuloa, jonka joku poliittinen yhteisö antaa kaikille jäsenilleen, eli ihan kaikille. Eli kaikille Suomen kansalaisille? No niin, tai esimerkiksi Euroopan. Että tällä hetkellä niin kuin voisi kuvitella, että tämmöinen realistisempi poliittinen tila olisi Eurooppa tällaisen toteuttamisen. Millaisista summista puhutaan per eurooppalainen? No se on tietysti niin kuin eri maiden hintatasot on erilaisia ja mitään niin kuin yhtä summaa on hirveän vaikea
vaikea määritellä, mutta monet on arveleet, että semmoinen noin 600-700 euroa kuukaudessa suomalaisille olisi aika realistinen tavoite, eikä mitenkään kaikille. Kohtuuton. Kaikille. Kenen pussista? No se ei mun mielestä ole niin kuin olennainen kysymys, vaan poliittisen... Niin. No mun mielestä niiden pussista, jotka tällä hetkellä hyötyy ihmisten prekarisoinnista, koska... Eli siis yrittäjien, niin kuin te sanotte, nettisivuilla. Kyllä. Yrittäjien valtio. Mä oon itse tehnyt esimerkiksi hommia jonkin verran valtiohallinnolle. Mulla on 3 kuukauden työsopimus 2 päivää viikossa työnantajan tiloissa freelancerina. Eli mä saan niin kuin tietyn palkan, en mitään niin kuin työsuhteeseen kuuluvia etuja. Eli mä tarkoitan sitä, että et totta kai siinä jokuhan tästä hyötyy. Ei tää niin kuin tapahdu jossain niin kuin tyhjiössä. Ne hyötyy, jotka myöskin rakentaa tätä tulevaisuutta, jotka myöskin mahdollistaa kaikille tämän. Kapitalismihan luo mahdollisuuksia suuremmalle joukolle ihmisiä. Jos te puhutte 600 eurosta per suomalainen, 5,3 miljoonaa suomalaista, se tarkoittaa 32 miljardia. Suomen valtion budjetti ensi vuodelle on 35 miljardia. Jos me puhutaan niistä, jotka on täysikäisiä, niin se tarkoittaa 28,8 miljardia. Sitten on kysymys siitä, että kuka tämän rahan sinne luo. No varmasti ne jotka ihmiset, jotka on töissä ja ne, jotka on yrittäjiä. Me ollaan niin kuin varmasti myöskin sitä mieltä, että ne, jotka täällä Suomessa tulee luomaan työpaikkoja, on ne, jotka yritykset, PK-yritykset, keskisuuret yritykset, jotka pystyy kasvamaan. Luomaan lisää verovirtoja ja luomaan lisää työpaikkoja. Ja te puhutte paljon siitä, että yrittäminen on epävarmaa Suomessa, ja niin se kyllä onkin, ja se on ihan totta, että siinä pitäisi, nuoria pitäisi saada paljon enemmän yrittämään, ja pitäisi luoda semmoisia mekanismeja, että on turvallisempaa yrittää, ja jonkunnäköistä mentaliteettia, että nuoret ihmiset haluaa yrittää, että ne näkee, että se on oikeasti relevantti vaihtoehto niille, mutta jotenkin mun mielestä myös kuvastaa läpi se, että haluatte tavallaan rakentaa yhteiskuntaa tuilla, ja monet haluaa kyllä rakentaa sen työlle. Aivan, mutta mun mielestä tässä nimenomaan kyse on siitä, että me haluttaisiin muuttaa sitä ajattelutapaa, mitä käsitetään työllä. Sitä, että missään nykyaikaisessa työelämässä, kaikilla niillä työn sektoreilla, jotka on olennaisia myös tämän kapitalistisen niin kuin, voiton, liikevaihdon kasvattamisen ja niin kuin, tietynlaisen yhteiskunnallisen rikkauden kannalta, ne on sektoreita niin kuin palvelu, tietotyö. Sitten oli täällä luova luokka, johon te viittasitte. No, ei nyt puhuta siitä, mutta palveluviestintätyö, tietotyö, nämä on kaikki työtä, joka ei tapahdu sillä tavalla, niin kuin perinteisesti kuvitellaan, niin kuin kaikki poliitikot ja työnantajärjestöt nykyään väittää, että työ on sitä, että sä oot jossain tietyssä paikassa 8 tuntia päivässä työssä, saat siitä tiettyä kuukausipalkkaa, yksi tyyppi yksinään. Se työ on kaikkialla sosiaalisessa yhteistyötä, tiimityötä, omien ystäväpiirien, sukulaissuhteiden ja muiden hyväksikäyttämistä, ei mitenkään hyväksikäyttöä pahassa mielessä, vaan yhteistyön tekemistä niiden kanssa. Ne työtehtävät, mitä työnantajat vaatii ihmisiltä, on tehtäviä, joihin kukaan ei pysty yksin. Sen takia kaikkien on niin kuin mainostoimistosta puhelinmyyntifirmaa pystyttävä tekemään tiimityötä. Tiimityötä. Se on sellaisten yleisten perusvalmiuksien, yleisten kykyjen käyttämistä ja rakentamista, niin kuin kielen käyttö, ajattelu, tiedon tuottaminen. Mutta sanotko, että työntekijää ei pidä liiaksi yksilönä ottaa huomioon ja palkita niistä yksilöllisistä ominaisuuksista. Ja hänellä samalla on. Te peräänkuulutatte tätä yksilöllisyyttä. Ei yksilöllisyyttä siinä mielessä, että yksilö olisi joku niin kuin tyhjässä tilassa toimiva, yksinään pärjäävä tyyppi. Siis, ja muuta tämmöisiä siis asioita. Vapautta ihmisille yhdessä toisten kanssa rakentaa itse se, millä tavalla ne haluaa elää, ilman että viranomaiset puuttuu jokaiseen pikkuseikkaan, niin kuin nykyään, kun kaikki palkkauksen, työn, sosiaaliturvan muodot on niin monimutkaisia, että viranomaiset puuttuu niihin joka käänteessä. Perustulo olisi nimenomaan malli, joka tekee vähentää erityisten viranomaistoimien tarvetta ja sitä kautta lisää. Mutta onko ymmärtänyt niin kuin oikein, että perustulo kuuluisi ihan kaikille riippumatta siitä, että jos mulle nyt vaikka maksetaan se perustulo 700 euroa kuukaudessa, niin saan sitten käydä tienaamassa sen päälle niin paljon kuin mä haluan. Ja mä saan yhä sen 700 euroa, niinkö? Se on perustulon idea, että totta kai se vaatii sitten niin kuin progressiivista verotusta, jotta siinä olisi joku niin kuin oikeudenmukaisuus. Kyllä se mulle kelpaa. Ja siinä on myös se pointti, että silloin niin kuin työn tekeminen myös kannattaa, koska ei tule näitä niin kuin työttömyysloukkuja, joista monet ihmiset puhuu. Siis, että se on
Mä oon kans tosi vahvasti sitä mieltä, että työnteon on pakko aina olla kannattavampaa kuin jonkun toisen. Mutta eihän sitä niinku sillä voida motivoida, että tämä motivoi työntekemiseen, että vastikkeetonta rahaa vaan sataa taivaalta. Niin no siis, kun mistä te puhutte työnä, on työtä tietynlaisessa nykyään täysin vanhanaikaisessa työsuhteessa yhden työnantajan ja mun välillä. Ihmiset, työttömät, yhtään. Opiskelijat, kotiäidit, kaikki muut tuottaa rikkautta ja tekee työtä jatkuvasti. Se, että niille maksettaisiin vastikkeeton tulo niin, että niiden ei tarvitse juosta työkkärissä tai sossussa haskaamassa aikaansa, kun ne voisi tehdä jotain tuottavampaa, jotain parempaa. Niin se vaan parantaisi niiden mahdollisuuksia. Tässä on yksi esimerkki, voidaan puhua Ruotsista, siitä miten Ruotsin tämä suuri vienti-ihme musiikkiteollisuus on syntynyt, kun siellä on ollut niin hyvä sosiaaliturva, että niiden ei ole pakko mennä johonkin paskaduuniin, vaan ne on saanut kotona rauhassa tehdä musiikkia, siitä on syntynyt Ruotsille valtava rikkaus. Mikä on paskaduuni, jos saa sen verran keskeyttää, niin mikä on paskaduuni? No, hampurilaisravintoloissa työskentelyt, siivoaminen 7 euron tuntipalkalla. Mutta sun mielestä just oli todella arvokasta, että käyttää kieltään ja tekee tiimityötä. Ja musta on tosi outoa, että miksi et sä oppi sitä yhtä lailla siellä mäkin kassalla. Kyllä, on siellä. Mä oon ollut, siis on itse käynyt jossain esimerkiksi tehtaissa tekemässä lehtijuttuja. Niin mäkin on ollut. Hienoa. Aika paljon. Koska sieltä se lähtee, kun aloittaa 7 euroa, niin sit saa 10 euroa, ja sit taas nousee palkka. Jos pystyy luomaan lisäarvoa. Nykyään niin on myös yksittäistapauksia. Ne on yksittäistapauksia. Jos annetaan Anna-Reetan puhua loppuun, ole hyvä. Se pointti, mitä mä olin sanomassa, oli, että myös tehdastyö, myös palvelutyö on yhä enemmän tiimityötä. Ja se, että joku saa työpaikan edes siellä hampurilaisravintolassa, niin se johtuu siitä, miltä sä näytät, miten sä osaat keskustella ihmisten kanssa. Ja kaikki nämä on sellaisia asioita, mitä luodaan tai niin kuin rakennetaan kaikkialla yhteiskunnassa. Tai miten sä oot suhtautunut työhön televisiossa. Se on yksi tietenkin. Niin. Mitä tarkoitat? Mä tarkoitan sitä, että jos sä oikeasti oot sitä mieltä julkisesti, että sä vastustat työtä ja sun pitäisi saada 700 euroa vastikkeettomasti. Kukaan ei sanonut mitään. Haluatte antaa 700 euroa ihmisille, eikö niin, vastikkeettomasti. Tämä tarkoittaisi nyt sitä, että jos mietitään, että Suomessa on esimerkiksi niin kuin 10% ihmisistä tällä hetkellä työttöminä, joista monet on pitkäaikaistyöttömiä, niin sen niin kuin, siis miten tämä nyt niinku poikkeaa siitä, että tässä nyt tietyllä tavalla tunnustettaisiin se, että ihmisillä on joku arvo, vaikka tässä tämänhetkisessä tilanteessa kaikilla ei ole sitä tiettyä palkkatyötä. Mutta jos saa sen verran keskeyttää, niin tässä toimittajakin tulee väliin, että tarkoittaako sitä, että jos tekee, palaan tähän mainitsemanne paskaduuniin, että jos tekee tätä mainitsemanne siivoojan työtä, niin silloin koette, että ihmistä ei arvosteta, koska hän joutuu tekemään tämmöistä paskaduunia. Mutta nyt te sanoitte sen, eikä me, joka kuitenkin puolustetaan tavallaan työtä, versus se, että niinku jonkun muun pitäisi tavallaan maksaa jonkun toisen mahdollinen laiskottelu. Te puolustatte sitä, että joidenkin ihmisten, muidenkin, varmasti kun te itse pitäisi olla valmis tekemään mitä tahansa työtä, millä tahansa palkalla, huolimatta siitä, että ne jo sen varsinaisen ikään kuin vanhanaikaisin termein työajan ulkopuolella niin sanotulla vapaa-ajallaan tekee jatkuvasti hirveän tuottaa kaikkia sellaisia asioita, mille koko yhteiskunta pyörii. Nyt me päästään siihen, että te puhutte koko ajan siitä, että meidän ikäluokilla ja teillä on hirveästi velvollisuutta tai oikeuksia. Mut mitkä on teidän velvollisuudet? Mitä jos yhtäkkiä kaikki päättääkin, että mä en oikeasti halua mennä töihin, että mä nyt tässä tiimityöskentelen keskenäni himassa 700 euroa kuukaudessa. Niin mitä kun kaikki päättää tehdä siis, sen? Kaikki, siis yritykset koko ajan hyötyy tästä. Mistä yritykset hyötyy siitä? Siis eikö tämä nyt ole niinku 20-lukulainen näkökulma, että siellä jostain niinku työläisen selkänahasta revitään rahaa? Niinku, terve! Oikeasti ne työpaikathan syntyy pienistä ja keskisuurista yrityksistä. Joo, te olette oikeassa, niille pitää luoda paremmat mahdollisuudet. Mutta eihän se nyt, mikä ihme ratkaisu tämä oikein on? Jos me ajatellaan niitä ihmisiä, jotka nyt niin kun tekee erilaisia töitä, niin tekee niitä yhä lyhyemmissä pätkissä. Yhä niin kuin enemmän esimerkiksi freelancerilla, mikä on monille ihan ok. Mutta tavallaan se, että se mitä mä tämän sanoisin, monet ihmiset saa yhä enemmän, yhä vähemmän rahaa, vaikka ne tekee yhä enemmän töitä. Niin kuin päinvastoin, pätkätöissä, freelancer-töissä, työharjoitteluissa. Mä tiedän tosi paljon ihmisiä, jotka on niin kuin burnoutissa 25-vuotiaana ja ihan niin kuin äärimmäisen pienillä palkoilla. Tiedättekö te
oli myönnä sitä, että tämä uusköyhien luokka on kasvamassa Suomessa. Usein kyseessä on nuoret, jotka ovat pätkätöiden loukussa pienellä palkalla. Vaikka käydään ympäri kellon duunissa, niin käteen jää aika vähän. Eikö tämä ole ihan totta Suomessa? Yhdysvallassa sellaista on vielä paljon enemmän. Ja sitähän no itse asiassa tuloerot on Ruotsissa suuremmat kuin Jenkeissä. Mutta onko tämä totta, mitä äsken sanoin? Että on olemassa tämmöinen uusi köyhien luokka. No, onko se tuttu porukka sinulla henkilökohtaisesti? No ei ole kyllä kauhean tuttu porukka. Että toisaalta mä oon sitten myös niin kuin suurin osa mun kavereista on semmoisia, jotka mielellään tekee töitä, koska kokevat myös saavansa siitä itse paljon irti ja niin kuin palkankin lisäksi. Jotenkin musta oli hirveän outoa, että mitä enemmän tekee töitä, sen vähemmän saa rahaa, koska tavallaan nämä suuryritykset, jotka nyt on tämä niin kuin suuri paha, jolta se raha pitää saada, niin eihän niin kuin mikään ole syntynyt suurena yrityksenä. Että Microsoftit ja Macit ja muut tämmöiset niin kuin monikansalliset ikään kuin pahat yritykset, niin siellä jossain faija autotallissahan nekin on syntynyt siinä, että joku ihminen on ruvennut yrittämään ja sitten se on pystynyt siitä kasvamaan. Ja kovalla työnteollahan nekin on aivan, ja just tämän takia. Niin missä vaiheessa tulee se raja, että joku tyyppi on tehnyt nyt liikaa töitä, nyt se firma on liian iso, nyt niiltä pitää ruveta raastamaan niitä rahoja takaisin, jotta joku ihminen pääsee tiimityöskentelemään 8 tuntia päivässä. Ei me olla puhuttu, me ollaan nyt puhuttu vaan tässä siitä, että meidän mielestä pitäisi luoda perustulojärjestelmä, joka niin kuin tasaisi niitä riskejä siitä, ettei niinku riskit mene sattumanvaraisesti joillekin yksilöille ja voitot pelkästään joillekin yksilöille. Mutta onko ne sattumanvaraisia, jos sä pystyt omalla työnteolla vaikuttamaan siihen? Kaikki ihmiset kuitenkin tekee sitä työtä omalla ajallaan, mutta kaikki ei vaan saa sitä palkkaa. Mä itse kirjoitan jatkuvasti tekstejä, järjestän keskustelutilaisuuksia, teen kaikkea muuta työtä niin, kuin niin monta tuntia vuorokaudessa, kun en nuku, ja nukkuessa mietin niitä asioita, mutta mä en saa siitä suurimmasta osasta mitään palkkaa. Mun monet kaverit tekee ihan samaa hommaa, ne auttaa vaikka toimittaja tai kustannustoimittaja ystäviään jossain yksityiskohdissa, mutta ne ei saa sitä palkkaa, koska palkkausjärjestelmä on täysin mielivaltainen, perustuu yksilöllisiin suorituksiin, yksittäisiin mitattuihin suorituksiin, vaikka se työ, se tuotanto tapahtuu ihmisten yhteistoiminnassa koko niiden elämän ajassa, vapaa-ajassa. Kiitoksia Eetu. Tässä mitä sinä sanoit oli alussa, että sukupolvenne on kahtia jakautunut, niin te olette kaikki hyviä keskustelijoita, mutta tämä jako menee suurin piirtein tässä näin. Ja te olette kaikki syntyneet siinä 80-luvun taitteessa, ja tämä on aika ihmeellistä, jonkun mielestä voisi olla pelottavaakin, kuunneltavaa ja katseltavaa. Sinä sanoit, että suuri osa porukasta on raivoissaan tästä, että pätkätöissä pyöritään, sen takia tekin marssitte, sen takia tapahtuu tällaisia leviilmiöitä, mitä vappuna oli. Mihin tämä tie oikein vie? Toivon, että se vie siihen, että ymmärretään, että maailma on muuttunut niin radikaalisti, että on niin kuin annettava joku kohtuullinen korvaus ihmisille siitä, mitä ne kaikkialla tekee. Toivon, että niin kuin, siis, tai mä näen niin kuin mitä tapahtui nyt vappuna, niin myöskin kuin uusliberalistisen talouspolitiikan seurauksena. Ja toivon, että ne, jotka tekee niitä päätöksiä, niin näkevät, että nämä on ne seuraukset. Ja jotain muutoksia tapahtuisi, ettei tällaista tapahtuisi. Tehdään nopea kierros vielä lopuksi. Monet aktivistit päätyvät näkyville paikoille yhteiskunnassa. Kiinnostaisi nyt kuulla, missä te luulette olevanne 10 vuoden päästä, aloittaa Ollista. No mä toivon, että mä oon 10 vuodessa pystynyt luomaan Suomeen mahdollisimman paljon työpaikkoja ja sitä kautta verovirtoja ja pystynyt turvaamaan meidän niin vanhuksien toimeentulon ja hyvinvoinnin. Lyhyitä vastauksia. Lotta. Mä oon varmaan vieläkin erittäin onnellisesti pätkätöissä ja jonkunnäköisissä laillisissa kansalaisaktivismitoiminnassa vielä silloinkin. Eetu. Mä toivon, että mä voin kirjoitella juttuja ja järjestää tapahtumia ja saan siitä jotain perustuloa ilman, että tarvii koko ajan tapella jonkun yksittäisten freelance-palkijoiden kanssa. Anna. Tulevaisuuden katsominen on jotenkin hirveetä. Toivon kanssa jotenkin kirjoittamisen kanssa tekemisessä ja toivon, ettei tarvitse hirveästi stressata, että